räppiä, räppäämisen ilosta, kräspässiä, sämpläämisen himosta. Natsaa, plekkari ykkösen soundtrackit, joten ei ku vaan päälle räpit. Juttu etenee kun Salonen virittelee. Niin etunimi menee hep hep perkele, en mä mitä pelleille paitsi hieman nyt. Pieni kounimuuri haittaa, ei kyky on näin tyttönen. Mutta hyys, ettei mamma sikkä pystyisi. Sekin ajatteli, että jopa siinä pystyisit pidä tunkkisi. Niin mä pidän myrkkyni, voin olla idiootti, mutta mikä tyhmyri. Outfitini on tynnyri, josta join olue. Ja kun on näin paksuksi päässyt, ei haittaa seitin ohue. Kaikenlainen kiinnostaa ja ruoka varsinkin. Ja tietenkin se toinen osasto, joka on juotavaksi. En oo Nilsson, mutta pidä porkkanasi. Turha myöskään peukaloida porisaastani. Mulla on porkalasi meno jami, vitu jami ilman kastiketta. Tunnen kituvani, mutta nyt en kiduelen tästä heti tippu. Kaikkihan on täydellistä niinku meni vituiksi. Välillä semmoista reilusta teemosta, osa kaikkea velkosta. Heilu asennossa, heilu asennossa, heilu asennossa. Jalat maassa mut lennossa, jalat maassa mut lennossa. Sen piti olla räppiä räppäämisen ilosta. Mitäs toi vitu ulinalle? Kun homma ei natsaa, niin sehän ei natsaa ja loppu on paskaa. Kun homma ei natsaa, niin sehän ei natsaa ja loppu on paskaa. Kiitos silti kun kuuntelit. Pieni aivopierro on aina paikalla.